Osaako Salo heiluttaa ollenkaan? Osaako Salo heiluttaa ollenkaan? Se on hyvää juhannusta. Urjalan paikallis TVC. Kisatalossa, kun se esitetään nämä paikalliset. Sillipurkki, eikö niin? Täällä Urjalan tornin juhannuksena 99, tässä on hankatantavana Urjalan juhlamies Juha Salo. Missä vaiheessa jäähalli tällä hetkellä on? Eilen tehtiin Antura tiipistä, että valu siivoja, että valu varmaan sen jälkeen. Niin, mitenkäs se valu sitten on, koska sitten niin kuin valuja se talkootunut voisi päästä vai? Ei kai, ne on aika pieni muoto vielä. Aivan oikein. Mitenkäs tämä rakentaminen jatkossa edistyy, onko tarvehankintoja tehty ja vai on oikein päästä hankkia? Kyllä kaikki suurimmat hankinnat on jo tehty ja pikkuhiljaa oikeassa päässä vähitellen niitä räknäiltiin. Niin, tässä oli jotain perää, että vielä sitten tästä väärään päähän ja muuta ja oli väärällä kunnolla, mutta onko tämä nyt niin oikein tämmöinen pieni juju vai onko se niin vähän perää? Kyllä siinä vähän perää oli, että kunta ei tiennyt oikein minkä ne saa viemäristä vedettyä ja Hämeensähkö sanoi, että tähän ja tohon ja tähän ja sitten taas vei eri paikkaan. Aivan. Mitenkäs tämä kehikko nyt sitten teillä on kehikko tostettuna ja kattorakenteet valmiina ja miten tämä pystytysti jatkossa? No, elokuun aikana sen jälkeen alkaa myöhästymis-sakko toimittajalta, jos ei silloin ole vielä runko pystyssä tilattu on. Mitenkäs joko lokakuussa pääsemme sitten jäi? Siihen en uskalla vielä sanoa, kun Forssalehti kirjoitti, ei hoppuilla, tehdään hiljaa hyvä. Ai Forssalehti on myöskin uutisoinut tätä asiaa. Voitaisiko todeta, että olisiko syytä kuitenkin paikallisesti ja myöskin vielä sanomiin laittaa jotain tätä jäähalliasiaa? No Forssalehti on osoittanut kiinnostusta Urjalan Sanomasta, ei ole vielä ottanut yhteyttä. Harmillinen tapahtuma pitäjälehden puolesta, mutta toivotetaan onnea ja menestystä hankkeelle. Kiitos ja hyvää juhannusta. Terve. Sä oot lähtenyt kuvaamaan. Joo, mä otan tästä vähän itselleni muistoja tuolta Urjalan torilta. No niin, hyvä nyt saa muistoja kuule. Joo, tuosta Laukkonen. Ihan kovasti. Nyt saat muistoja kyllä. Täällä taas filmataan. Täällä filmataan hirveästi päin. Mulla tuota kuvaa. Nyt tuli Laukkonen ja pojan poika kans kuva. Ja tosta Santasen se ei ole vielä. Mennään tuonne päin. Mennään. Ne on semmoisia kivoja katsella joskus sitten. No on näin jälkeenpäin. Muutama vuosi kuluu, jos kuvaa elonpäiviä, niin mukava katsoa. Niin jo sitten on, mutta sitten on lastenlapsilla. No lastenlapsilla, kyllä. Omat lapsetkin ja kaikki semmoinen. Lähelle ettei pääsi pois. Näin no. No joo. Kyllä täällä väkeä on hurjasti ja kaiken aikaa tulee lisää. Joo. Kyllä on. Tulee vaimokin. Joo. Tästä munkin hakea kamera. Hae vaan, kun sulla on. Kamera vaan kuule. Ne on kivoja katsoa. Tulee filmiä vaan. Kai te Mä tein aatte. kirkon menosta oikein. Aha, kuinka sun onnistui silloin? Joo, mun mielestä nyt onnistuu, että on huono kuva. Niin joo. Aapeli katsoa. Kerää muistoja. On täällä väkeä. Saadaan tästä katsoa vielä tätä.
Hyvää juhannusta ainakin. Kiitos. Hyvää juhannusta. Mikkelissä on sinne kanssa. Tämän mä näen, mutta selän. Tyttäri, että kastettiin ne koko Joo, juttelin kyllä perään. Täällä. Aina me ollaan yhdessä. Mä vähän sylkut ja häntä. Niin. Ja ota hei, mutta tää jutteli niin kovasti, että ei se kuulusta hengittää. Eihän se täyttää tarvitse. Sanu on töissä. 3 veteraania. Älä siitä. Päivää taas, et sä nyt enää pistänyt sitä käyntiinkään. Ei kyllä, se käy kyllä nytkin. Ei isokaan peli, saatti sinne. Vähän. Se ei ole sellainen 5 senttiä sivuista. Se on tukiketjullisen kiinni välistä. Siinä ei tämmöinen, siinä ei 2 pientä silmaa ja mistä se. Voi juhannus. Se on niin kuin maansa myynyt koko päivän tilanne. Pistää päällekin se. Tori hälinää vähän ja itse. Tämä soittajaporukka, mistä nämä ovat nämä soittajat? Nämä on Nurjalan poikia, nämä kummasti. Ihan vaan niin kuin huvikseensa. Joo. Oi. Nyt rahaa tänne, kun täällä tarvitaan sitä meinaa. Joo. Tää soitat ensin hyvin ja sitten kerrot ensin ihan Ollaanko se yksi soittaa maksaa? Ei se ole mitään määrää. Otetaan tosta. Pistä muutakin vähän pienemmän. Voitteko suudella? Tää tulee Suomi-vilmi. Se missä lukee bass. Pistä multa sitä vähän pidemmällä ja pistä itseäni tässä vähän. Eikö mä tiedä? Se on kiva katsoa niitä, kun elämä menee niin äkkiä ohi.
se on musiikkia. Se oli niin mukava kuunnella. Musiikkimies ja siitä on täynnä elämänsä. Ja samoin tässä sitten Markkosen Tommi pari kertaa tappasi jalkansa ja mallaantui sitä ja huono tuli tässä viime vuosina. Yksi juttu on varmaan pojat ei pääse enää muualle. Hyvää hommaa. Aina voittaa kun voittaa. Kortti tulee kortilla, saa 2 tyyppillä aina voittaa. Joka kortti voittaa. Opiskelija-asunto ennen, mutta sitten sen oli ostanut pariskunta ja ne opiskelijana. Joo, ihan perinteitä. Kyllä se kiva on, kun minun toista kun Sanni saa Sannissaan kaupungin silloin Mysias yli 104 €. Terve. Mä rupesin sanoa, että kaujasin, että eikö se ole silloin joulun, oliko se joulujen välissä vaiheessa? Ei sitä hämmästytti, että täällä oli tori. Mä en sitä lähdetään katsomaan. Sai uusia perusteita.